väkivalta. Ja väkivalta mellakassa. Onko se oikeutettua? Nythän meillä on ollut Turkissa hyvin mielenkiintoinen tilanne, joka alkoi siis siitä, että kun oli tällainen ihan rauhallinen protesti, missä ihmiset vaan telttaili alueella, ja poliisi lopetti sen sitten pamputtamalla ja no, väkivallalla. Ja yleensähän tietenkin me hyväksytään väkivalta, jos se on oikeutettua. Eli kun meillä on tämä väkivaltakoneisto, eli niin sanotusti hallituksen siunaama instituutio, joka saa käyttää valtaa ja nimenomaan fyysistä väkivaltaa, jos tilanne sitä vaatii. Esimerkiksi jos ihminen uhkailee muita aseella, niin poliisi saa ampua hänet tietenkin. Ja poliisi tietenkin ampuu sillä tavalla, että ei, jos pystyy välttämään sen, että se ei tapa sitä, niin hän ampuu tietenkin muuhun kohtaan kehossa. Esimerkiksi täällä Suomessa, kun Helsingissä tuolla Baanalla oli tämä asesankari, joka siellä riehui, niin poliisi joutui ampumaan, koska hän käveli kohti. Ja hän oli siis tietenkin aseistettu, ja hän ampui sitten häntä vasempaan käteen, taisi olla. Kuitenkin, niin missä määrin voisi sitten olla hyväksyttävää käyttää väkivaltaa siis protestoijana? Tai missä määrin voisi olla ymmärrettävää? Hyväksyttävää, niin se on hyvä tehdä se ero siinä hyväksyttävän ja ymmärrettävän välillä. Hyväksyttävää on se, että se on ihan täysin oikein ja minä annan vaikka siunaukseni sille teolle ja näin voi tehdä. Esimerkiksi juurikin vaikka se, että joku hyökkää minun kimppuuni veitsen kanssa, niin on hyväksyttävää, että otan myös kättä pidempään ja koska kyseessä on minun henkeni, niin teen mitä tahansa. En ole kauhean kaunis siinä, että en ole sillä, että no niin, nyt mä otan tästä kädestä kiinni ja siististi laitan se tänne sivuun. Vaan on ihan hyväksyttävää, että jos minulle tällaista koulutusta, ja se on aika paniikinomainen tilanne, että soi millä vain häntä kohti, ja en voi olla välittämättä hänen turvallisuudestaan, koska hän on itse asettanut oman turvallisuudensa jo sellaiseksi, että sitä voi uhata minun toimesta. Ymmärrettävää olisi taas sellainen tilanne, että minä vaikka kostan. Sanotaan vaikka, että tämä poliisi tai joku muu mellakapoliisi, jos he vaikka tappaisivat vaikkapa jonkun vaikka läheiseni, ja minä sitten siinä kostovalassa tapan hänet tai muuta, niin se on ymmärrettävää, mutta sitä on vähän vaikeampi laittaa sitten hyväksyttävän piiriin. Tai ehkä jotenkin, no sä ymmärrät semmoisen tilanteen, että jos sun tehdään suurta vääryyttä, mutta periaatteessa sun toiminta, mitä sä siitä teet, ei ole moraalisesti oikein, mutta me kaikki ymmärretään, että sä teit niin. Ja nyt liittyen vaikka Turkin protesteihin, niin sehän tietenkin on sellainen käsitteellinen ja muukin ongelma sitten sanoa, että miten poliisi toimii ja miten poliisia kohtaan voi toimia. Siis kun tämä poliisi on nyt tämmöinen iso, kaikki mellakkapoliisit, mitä siellä on, niin meidän pitää miettiä sitä, että jos vaikka 1/3 mellakkapoliiseista käyttäytyy hyvin väkivaltaisesti ja oikeastaan väärinkin, niin voiko se sitten kohdistua myös tähän 2/3, joka vaikka käyttäytyy hyvin. Eli tällaisia ongelmia tulee, ja periaatteessa protestoijienhan on aika mahdotonta tätä yrittää havainnollistaa tai tietää mitenkään puolueettomasti. Koska tietenkin kaikenlaisia huhuja liikkuu, ja itse tilanne on hyvin sekava, eikä sinulla välttämättä ole edes mahdollisuutta yrittää katsoa sitä informaatiota. Turkin mediassahan tätä, no, Turkissa on demokratia ja niiden media on sananvapauden mukainen, niin sitä tietoa vain yksinkertaisesti ole kovin hyvin. Onneksi on tietenkin internetti, mutta tiedon käsittelyongelmia tulee, kun siellä on tosiaan niitä huhupuheita ihan kauheasti liikkeellä. Ja niin oikeastaan täällä meilläkin, kun me yritämme katsoa tilannetta, niin meidän on vaikea tietää, mitä siellä tapahtuu. Ainoa, mitä me voimme tehdä, on sellaisia yleistäviä juttuja, että no nyt siellä on ainakin poliisi ainakin on käyttäytynyt tilanteissa joissakin väärin, ja jotkut poliisit ainakin ovat tehneet täysin väärin. Mutta emme voi tietää, onko koko poliisi-instituutiona ja armeija ja muut tehneet näin väärin. Sitten tietenkin käskyn ongelma, eli jos korkeammat virkamiehet käskee tekemään jotain, niin ja sitten heillä on jotain uhkailua tai muuta, ja sinulla on aika paljon, ei niinkään vain se omat edut ja muut, vaan että siellä on vaikka se perhe ja muuta.
Mutta tässä tilanteessa ei ehkä sinänsä, koska Turkki nyt ei kuitenkaan ole Pohjois-Korea, eikä siellä nyt niin kovaa kontrollia ole kuitenkaan näiden mellakkapoliisien ja armeijan kanssa. Kolmantena on tietenkin sitten se, että me ihmiset ei pystytä toimimaan rationaalisesti samalla tavalla kuin mellakoitsijat tekevät ylilyöntejä, koska tilanne on hyvin sekaava, siinä on paljon paniikkia, tunteet on pinnassa, sama on tietenkin mellakkapoliisilla ja armeijalla. Eli koska sulla on se tilanne, että aina mellakkapoliisit ja muut on alakynnessä määrällisesti, totta kai heillä on paljon varustusta ja muuta, jotka antavat heille suuren fyysisen ylivoiman, mutta silti tilanne on kuitenkin se, että sinulla on se mellakka kilpi siinä ja sun ympärillä sä näet, että siellä on niin kuin silmin kantamattomia ihmisiä, jotka heittelee sua polttopulloilla ja tiiliskivillä. Et niin kuin siinä se niin kuin tilanne on hyvin uhkaava, vaikka sä tiedät, että sulla on se vesitykki siinä takana ja sulla on ne kaikki kumiluodit ja muut käytettävissä. Niin nämä tilanteet menee sitten sen takia että sellaiseksi, että me ei voida vaan tulkita, että hei, toi nyt teki noin, että toi on niin kuin ihan täysin rationaalinen toimitsija. Vaan että se on sillä, että se menee siihen ymmärrettävyyden piiriin. Tietenkin meillä löytyy yleensä paljon vähemmän sympatiaa tai muuta empatiaa näitä mellakkapoliiseja ja armeijaa kohtaan, mutta hekin ovat ihmisiä. Ja hekin siis toimivat väärin. Ja heille tulee myös samanlaisia ylilyöntejä kuin mellakoitsijalle, koska mellakoitsijatkin tekevät ylilyöntejä. Ja sitten siinä tulee aina se kysymys, että kumpi oli ensin, että oliko se mellakoitsijat vai poliisit, ja vaikka se olikin poliisit ensin, niin onko se sitten silti syy jatkaa sitä väkivaltaa ja niin edespäin, onko se ja niin ja niin ja niin. Ja ne on aina hyvin sekavia tilanteita yrittää tulkita, että kumpi nyt oli oikeassa ja kumpi väärässä. Ja sitten se, että mitä näissä tilanteissa yleisesti pitäisi toimia. No, meillähän nyt on tarjottu historian aikana muutamia esimerkkejä, missä on ollut tällaista väkivallatonta protestointia, vaikka on kohdistunut väkivaltaa. Ja näissä historiallisissa esimerkkeissä se väkivallattomuus on estänyt sen väkivallan kierteen. Eli jos sä vastaat väkivaltaa väkivallalla, niin se tietenkin lisää väkivaltaa. Eli toisin sanoen, että jos poliisi nyt vaikka hajottaa tämmöisen ihan rauhanomaisen protestin, ja sen seurauksena, kun ne hajottaa sen, niin nämä protestoijat alkaa heittää polttopulloja. Poliisi silloin lisää niiden voimankäyttöä, tai ainakin vähintään antaa sitten tämmöisen tekosyyn lisätä sitä voimankäyttöä. Ja silloin he käyttävät sitä, ja kun he käyttävät sitä, niin sitten se saa vielä protestoja, se lisää sitä vastustusta, ja ne vielä myös nekin lisää sitä niiden voimankäytön kynnystä. Eli ne rupeaa ehkä kaivaa sieltä aseita, tai ehkä ihan, mutta näin voisi käydä. Ja sitten taas, kun ne tekee sitä, niin sitten se lisää, siis semmoinen niin kuin kauhea väkivallan kehä. Ja sitten kun protestoijat tappaa vaikka yhden mellakkapoliisin, ja mellakkapoliisit tappaa yhden protestoijan, niin sitten kaikki tuntee sen, että hei, meillä on uhri, ja sinne tappelee. Ja sitten oikeastaan se, että mikä se protestin syy on. Monestihan nämä voi olla silleen, että nämä on jotain kyteviä asioita esimerkiksi Tukholman mellakoissa. Eli se ei ole mikään se, että poliisi teki jotain ja sitten siitä heti, se pelkästään se poliisin toiminta aiheutti sen. Vaan se voi olla joku pitkään jatkunut tämmöinen, sanotaan vaikka, jos on tämmöinen gettoutumisalue tai joku muu köyhä alue, että se kauhea turhautuminen siihen politiikkaan, kauhea turhautuminen siihen yhteiskuntaan, suuri työttömyys, hirveä epävarmuus tulevaisuudesta, niin siihen riittää aika pienikin asia, että lähtee heittelemään sitten kiviä ympäri tai tuhoamaan erilaista omaisuutta. Että sitä ei voi sitten laittaa pelkästään sen poliisin syyksi. Ja näissä tilanteissa on tietenkin myös sitten nämä poliittiset ryhmät, jotka sitten alkaa käyttämään tätä tilannetta hyväkseen. Ja nämä poliittiset ryhmät tulee hyvin esille siellä. Ne tulee siis oikeastaan niin sieltä mellakoitsijan puolella, mutta niin mellakoitsijoita niin kuin vastaankin. Ja ne käyttää näitä mellakoitsijoita sitten tämmöisenä esimerkkinä, hei, katsokaa nyt mitä taas käy, ettekö huomaa, että oma politiikka on jo hyvää. Ruotsin suhteen tapahtui niin, että sanottiin, että hei, tämähän nyt maahanmuutto-ongelma ihan selkeä, että katsokaa nyt noita mellakoita, ja asiahan nyt on näin. Että sitä aletaan sitten käyttämässä poliittisen agendan niin kuin hyväksi. Ja sehän on toimiva taktiikka. Ja siinä yleensä pyritään unohtamaan ne ongelmat, jotka on oikeasti aiheuttanut sen.
että mikä on niinku ollut se oikea niinku näkemys siihen, että miksi näin on tapahtunut. Tai vähintään siis se, että vaikka taas kerran ei ole mitään muuta ympärillä, katso vain suoraan, tuolta se näyttää olevan. Turkin mellakoissa presidentti tietenkin käyttää tätä poliittisena pelinä ja yleisesti hallitus. Eli poliittisen pelin ideana on se, että yritetään näyttää omaa auktoriteettia, yritetään näyttää omaa valtaa. Minua ei kiinnosta, että mitä te teette. Katsokaa, kuinka vähän minua kiinnostaa. Nyt minä teen näin ja näin, käy tästä valtaa. Ups. Ja tämä sitten tekee siitä, mun tarkoitus oli just selittää, että miten tämä on niin hirveän moniulotteinen. Ja tämä on niin, niin mahdoton ymmärtää niin protestoijille ja muille. Et musta tuntuu, että käytännön tasolla tässä on sellainen asia, että sille on aika vaikea niin kuin pystyä tekemään mitään. Ainoa vaan, että meillä on tämmöisiä ikonillisia hahmoja, niin kuin Gandhi, jotka voisi toimia tämän tapaisena tiennäyttäjänä, ja joka on toiminutkin. Gandhin esimerkki tietenkin oli, että tilanne oli aika, ehkä ei nyt ehkä ihan samanlainen, mutta aika vakava silti. Intian tilannehan oli tietenkin hyvin synkkä ja intialaisten kohtelu oli aika paskaa. Ja sielläkin kyti nimenomaan tämmönen viha ja epävarmuus tulevaisuutta kohtaan ja kauhea ahdistus ja turhautuminen. Ja sehän purkautui Intiassa myös väkivaltaisesti. Mutta ilman, siis mä en nyt tykkää sanoa, että tässä on joku yksi henkilö, joka on aiheuttanut kaiken muutoksen. Sanotaan, että ilman Gandhia ja hänen seuraajiaan, niin Intia olisi ihan hyvin voinut joutua sisällissotaan tai paljon väkivaltaisempaan vallankumousyritykseen. Mutta se ei joutunut siihen. Ja se oli juurikin se, että koska se niin kuin keinot, mitä voi vaikuttaa sillä, niin kuin siihen hallitukseen ja muuhun, on muitakin, ja on oikeastaan itse asiassa parempiakin. Hallitus saattaa ihan tarkoituksella provosoida ihmisiä, että he alkaisivat mellakoimaan, koska se on heille edullisempaa. Mutta ihmiset, jotka pyrkivät lamauttamaan valtion toimintakykyä, ovat paljon sitten vaarallisempia. Tähän ei haluta provosoida. Esimerkiksi lakot, varsinkin laittomat lakot. Et jos yhteiskunta pyritään pysäyttämään vaikka ihan niin kuin alemmallakin tasolla, siis siivoojissa, roskakuskeissa, putkimiehissä, siis ihan missä vaan, niin nämä alemman tason työpaikat on oikeastaan ne, jotka pitää yhteiskunnan kuitenkin toiminnassa, toimintakykyisenä. Ketä kiinnostaa, jos joku poliitikko on siellä, että mä meen lakkoon, niin se vaikutus on niin nopea, jos yhtäkkiä kaikki pysähtyy, liikennevälineet ja muut, julkinen liikenne ja niin edespäin. Niin silloin valtio on hyvin vaikeassa tilanteessa, ja mitä sä teet? Voithan sä mennä niin sinne mellakkapoliisin kanssa, alkaa pamputtaa, niin mene vittu töihin. Mutta jos se vaan sitten on silleen, että no hakkaa vaan mua, ei mua kiinnosta, niin se ei saa sitä sillä niin väkivallalla mitenkään toimimaan. Ja silloin kun väkivalta ei toimi, niin valtio sitten joutuu neuvottelemaan. Ja kun valtio alkaa neuvottelemaan, niin sitten se johtaa siihen, että saadaan sitä, että oma asema on hyvin vahva siinä tilanteessa, kun se alkaa neuvottelemaan. Ja sitten saadaankin ehkä joku ehto menemään läpi. Ja koska aika harva valtio pystyy olemaan sellainen, että se niinku tappaa kaikki kansalaisensa. Että se on vähän, siis totta kai on näitäkin esimerkkejä, Pol Pot ja muut. Mutta siinäkään se on se tilanne aika sama, että käyttäytytkö väkivaltaisesti, vai sitten annatko vaan olla. Ja Turkin tilanteessa nyt ei todellakaan ole siitä kysymys, että valtio alkaisi tappamaan kansalaisia missään niin kuin massiivisena määränä, koska siellä on jollakin tavalla rationaalinen hallitus siinä mielessä, että se ei ole mikään fanaattinen niin kuin, tai uskonnollinen tai mitään tällaista. Ja totta kai se rajaveto ei ole niin selkeätä. Esimerkiksi juurikin tämmöisessä, jos on kuin Pol Pot tai Idi Amin, jotain, tai Stalin tai muita, niin silloin tietenkin on vähän vaikea, kun se henkilö on ihan sekaisin, niin se voisikin ihan hyvin tappaa ne kaikki kansalaiset. Eli en nyt suoraan halua sanoa, että siinä se väkivalta on ainoa ratkaisu, mutta siinä se ratkaisu tuntuu paljon mielekkäämmältä, tai oikeastaan niin kuin toimivammalta. Ja se voisikin ehkä toimia.
Mutta se on, että kun siihen tilanteeseen on menty, niin tämä on otettu jo huomioon valtion suunnalta. Eli nämä ihmiset on pyritty heikentämään mentaalisesti siihen pisteeseen ja muutenkin järjestämään, että ne eivät pysty organisoimaan tällaista. Kuten me nähdään Pohjois-Koreassa, eihän siellä ole. Se tilanne on jo semmoinen, että siinä olisi aiheuttanut sisällissodan, mutta nerokas propagandan käyttö ja tietyt yhteiskunnalliset rakenteet ja muut, ja nämä työleirit tietenkin, ja sitten tämä jatkuva yksilöllinen uhka, sehän on se tärkein. Eli se, että tehdään hyvin selväksi, että yksilö, niin hänen toimintansa johtaa automaattisesti vaikka perheen ja tappamiseen ja sinun heittämisen työleirillä. Silloin, kun laitetaan se taakka itselle, että on se perhe, niin on hyvin vaikea toimia. Tai vaikka omakin henki, koska monesti sanotaan vaikka turkintoiltaisessa mielenosoituksessa, niin mähän voi mennä sinne mielenosoittamaan. Ja mulla on se mahdollisuus, että mä ehkä joudun putkaan, mutta mulla on oikeastaan se mahdollisuus, että mulla ei käy mitään. Ja se, että mä pystyn toimimaan ja sitten, että se mikä rangaistus on, niin on oikeastaan se, että jos mä en toimi. Siis jos mä en toimi, niin mä tiedän, että hei, tää menee ihan päin vittua tää meininki. Ja se on se niinku motivaatio, se on se niinku mikä mut ajaa sinne. Se on niinku se käskymuoto, mikä mut laittaa sen kapinoimaan. Mut se on toisinpäin sitten Pohjois-Korean kaltaisessa valtiossa, jossa pelkästään, et vähänkään jotain teet, niin perhe kuoli ja sit sut laitetaan työleirille. Ja sit jos se, kun ei sulla ole mitään kuvaa ulkoisesta maailmasta, niin sulla ei mitään näkemystä tulevaisuudesta. Sä et tiedä, mitä se voi, susta voi tuntua oikeastaan aika siltä, että tää jatkuu seuraavat 2000-3000 vuotta tai tää on ikuista. Sä et pysty mitenkään yrittää ajattelemaan sitä samalla tavalla, kun me voidaan täältä ulkopuolelta katsoa sitä tilannetta. No, nytten sitten mielestäni, mitä mä käytännön taso on tässä se kaikista tärkein. Ja se, että pitää ymmärtää, että kuinka moniulotteista tämä asia on. Se ei ole vaan kysymys siitä, että hei, saatana natsisika, heitän sinua polttopullolla, vittu. Ja sit sä teet näin, vaan että siinä on hirveästi erilaisia asioita. Ja tähänkään ei voi soveltaa vaan mitään etiikan teoriaa, täällä teen näin ja teen noin. Koska käytännön tasolla siellä itse tilanteen päällä, sulla ei vaan ole yksinkertaisesti kykyä ajatella sitä rationaalisesti, eikä sulla ole itse mitenkään kykyä hallitakaan ehkä itseäsi. Ja kun tilanne menee aika nopeasti siinä ympärillä, ja sä oot vaan lähinnä hirveässä paniikissa koko ajan. Jos sä oot alueella, että yhtäkkiä sinne alkaa lentelee kyynelkaasu, sä oot vaikka just lähes niin kuin silleen, että hei, mä lähden katsoa leffaa, ja sit lentelee kyynelkaasukranaatteja ja muuta, ja sieltä tulee tummapukuisia miehiä pamputtaa sua, ja sit sä niinku heräät, että niinku mitä vittua tässä tapahtuu, ja sit sä huomaat, että kaikki sanoo, että hei, nyt ne hyökkää meidän kimppuun, valtio vaikka tulee meidän päälle ja jotain, niin ei siinä ole niinku aikaa olla sillä niinku, okei. Toisaalta tässä on ollut pari tämmöistä poliittista tilannetta, joo, aivan, sit meidän hallitsijana on se ja se. Joo, yleensä meidän poliisi-instituutiona toimii näin ja näin. Okei, joo, ja sitten on nämä ihmiset, joo. Onkohan nämä protestoijat niinku sitä ryhmittymää, vai onkohan tämä niinku kansalaisia? Ei tyyppi, varoille päälle! Joo. Tämän takia en siis aina väli kauheasti tykkää sellaisesta akateemisesta keskustelusta, joka on, jossa pohditaan sitä. Mutta tietenkin pidän sitä arvokkaana, koska meidän on aina hyvä alkaa pohtimaan niin kuin sitten tulevaisuutta varten. Ja pitää ehkä jonkunnäköisesti, että meillä nyt ainakin on jotain pohdintaa siitä, että jos asiaa voisi ihan täysin teoreettisesti miettiä ja siihen olisi aikaa, niin pitää ainakin nyt, että tästä nyt on puhuttu ja kirjoitettu ihan niin edespäin. Ja kyllä varmaan itsekin koen, että kun olen lukenut näitä juttuja ja olen lukenut näitä historiallisia esimerkkejä, niin kyllä se on antanut mulle semmoista perspektiiviä ajatella paljon asiaa ja vähintään sitten ymmärtää eri osapuolia. Ja ehkä mahdollisesti sitten itsekin antaa toivottavasti jotain osviittaa, että mitä voisi toimia. Ja ehkä just se, että niinku ainakin voisi yrittää katsoa sitä tilannetta ja muuta. Mutta kuitenkin varmaan sanoisin, että turkkilaisten käyttämä väkivalta on minulle ainakin vielä tällä hetkellä ymmärrettävää, mutta ei hyväksyttävää.
Ja se nyt ei tarkoita, että hei, olette pahoja ihmisiä, vaan nimenomaan sen takia sanon, että ymmärrettävää. Että tämä on vain, ihan käytännössä asiat vain menee näin. Että näin vain tulee tapahtumaan ihmiselle tällaisessa tilanteessa. Enkä siis esimerkiksi haluaisi heille mitään vankilatuomioita tai muita. Siis tietenkin jos nyt tulee tai vakavempia irtiottoja, että hei, kävinpä puukottamassa 7 mellakkapoliisia ja muuta. Mutta niin kuin vaikka se, että jos tuhoaa jonkun auton tai heittää sen polttopullon jostain ikkunasta. Mä katson, että se on niin iso, jos se on siis iso asia, jos se on Turkin kokoinen mielenosoitus. Mutta toki jos on nyt vaikka täällä jossain Helsingissä joku Vuosaari, niin siellä nyt joku 5 tyyppiä tuhoaisi jonkun rakennuksen, niin totta kai he joutuvat siitä vastuuseen. Et se on ihan se, mikä on se tilanteen laajuus, mikä on se konteksti. Eli kontekstina vaikka nyt se, että jos nyt on ihan selkeä tämmöinen vakava ongelma niin kuin valtion suhteen, että valtio vaikka rupeaa olemaan paljon autoritäärisempi ja pyrkii olemaan paljon enemmän niin kuin oman edun ajaja ja oikeastaan niin kuin laskemaan alas kaikkien kansalaisten oikeuksia, niin se on ihan eri asia kuin oikeastaan se Tukholmankin mellakka, joka tietenkin on, josta voi syyttää siis sitä Ruotsin todella huonoa asuntopolitiikkaa, ei maahanmuuttopolitiikkaa, vaan asuntopolitiikkaa, joka on Suomessa onnistunut hyvin. Sen takia meille Suomessa ei tapahdu tätä, eikä tulekaan tapahtumaan, jos me pidetään tästä kiinni. Eli se, että meille ei tule liian yksipuolisia asuinalueita, vaan että me yritetään laittaa eri asumismuotoja yhteen. Ja siitä on niin paljon yhteiskunnallista kokemusta, että se yksinkertaisesti toimii tällaisen väkivaltaisen mellakan laannuttajana. Koska meillä ei tule sitä vastakkainasettelua. Meillä ei tule sitä, että on rikkaat vastaan köyhät. Meillä ei tule sitä, että on keskiluokka vastaan köyhät. Meillä ei tule sitä, että on tämä ihoväri vastaan tämä ihoväri. Niin kuin esimerkiksi Yhdysvalloissa. Siellä, mitä on nyt näitä jengitappeluita. Niin, tai vankiloissa aika hyvä itse esimerkki myös. Et koska me ihmiset luonnollisesti tietenkin mennään hyvin ohuilla stereotypioilla jonkun toisen puolella verrattuna toisen. Esimerkiksi pelkkä ihonväri, se voi oikeasti olla vaikka, että onko toisen lyhyet vai pitkät hiukset. Koska meillä on rakennettu se itseämme evoluution aikana. Tämän takia se, että meillä on vähän niin kuin väkisinkin sitä erilaisuutta. Meillä on vähän väkisinkin niitä erilaisia ihmisiä, mitä kanssa pitää toimia. Et se, että vaikka mulla on koulussa ja siellä on sit eri ihonväriä, siellä on eri perheistä ihmisiä, siellä on köyhää, rikasta, niin jos vaikka tämä köyhää, rikas ihminen, niin ne vaikka sillä, että kun ei ne välttämättä edes koulusta ajusta ihan heti, okei, siis vaatetus, kaikki muu, mutta meidän Suomessa tasa-arvo on aika hyvä, että mun mielestä täällä ei kyllä näe niin selkeästi sitä, että toinen on ihan eri niin kuin tulotasolla. Niin sitten kun keskustelee ja ystävystyy, niin ei meillä sitten tule tilanne, että me ollaan ystävystytty ja sitten me saataisiin selville, että hei, sä ootkin rikas, mä en ole enää sun kaveri, vaan me pysytään sen tyypin kaverina. Ja me tosiaan nähdäänkin, että me ei voida niinku syyllistää ihmisiä vaan sellaisen sattuman kautta. Jos sä nyt satut syntyä tänne ja satut syntymään tähän ihoväriin tai satut syntymään tämän tyyppiseksi ihmiseksi, niin ei meillä ole vaan niinku syytä sitten diskriminoida pelkästään sen perusteella. Ja jos me sitten tosiaan ollaan syrjäydytty kaikesta, niin tietenkin sitä enemmän meistä tulee ennakkoluuloisempia ja muuta. Joo. Ehkä tähän nyt on hyvä laittaa stoppi. Ja viimeisenä pointtina siis tosiaan vaan se, että näissä mellakoissa on paljon eri puolia. Ja nyt vielä sanon sen, että Tukholman mellakassa niin on valehtelemista puhua pelkästään maahanmuuttopolitiikan ongelmista, koska asia ei ole näin. Ja sitten on valehtelemista puhua, että se kausaliteetti, se syy- ja seuraussuhde johtuu ihonväristä, niin on ehkä aika ongelmallista. Varmaan ymmärrät miksi. Eli meillä ei ole mitään luonnontieteellistä todistusaineistoa tai minkäännäköistä todistusaineistoa tästä syy- ja seuraussuhteesta.
että se voi pelkästään olla sen takia ennakkoluulo. Koska jos ei sulla ole mitään perusteluja, todisteita jollekin asialle, niin se on ennakkoluulo. Ja ainoa, mikä voi olla perusteluna, on sitten huonompi asema yhteiskunnassa. Mutta huonompi asema yhteiskunnassa on se yhteiskunnan asettama. Ja se on mielivaltaisesti asetettu sille tietylle ryhmälle. Olko joku etninen ryhmä, niin jos asetetaan ne sellaiseen asemaan, että me ei kohdella teitä tasavertaisesti, niin yllättäen siitä tulee huonompi osainen vähemmistö, etninen ryhmä. Ja tämä on mellakoissa oikeastaan se, joka niinku tekee ne mellakoitsijat. Mellakoitsijat on erittäin harvoin, tai ei oikeastaan koskaan, se hyvinvoiva asema siinä yhteiskunnassa. Ja ymmärrät vielä sen siis, että tämä annettu asema on hyvin mielivaltainen. Se on vaan pelkästään se, että mikä on yhteiskunnan sen, niin kuin enemmistö ihmisistä asenne jotain ryhmää kohtaan. Siis asenne siis ihan vaan, että tämä on mun mielipide, koska se nyt vaan on mun mielipide. Ja sitten se, että jos yhteiskunta rakenteena sitten asettaa ne laillisesti tai muulla tavalla eriarvoiseen asemaan. Ei muuta. Ja nyt voit mellakoida tätä videotani vastaan. Näin.